Tervetuloa katsomaan ohjausvideota tekonivelleikkaukseen valmistautumisesta. Tällä videolla käydään läpi asiat, jotka sinun täytyy ottaa huomioon ennen leikkausta. Tutustu ennen leikkausta huolellisesti Coxan ohjeisiin. Turvallisen tekonivelleikkauksen edellytyksenä on hyvä pitkäaikaissairauksien hoitotasapaino. Ennen suunniteltua leikkausta verensokeritasapainon täytyy olla hyvä. Korkea verensokeri hidastaa haavojen paranemista, lisää tulehdusriskiä ja leikkauksesta toipuminen voi pitkittyä. Jotta leikkaus ja anesteesia on turvallista suorittaa, myös verenpainetaudin, astman sekä sydän- ja verisuonisairauksien on oltava mahdollisimman hyvässä hoitotasapainossa ennen leikkausta. Hoidata suu ja hampaat ennen tekonivelleikkausta. Suun, hampaiden ja ikenien tulehdukset lisäävät tekonivelinfektioriskiä. Hammaslääkärin tarkastus täytyy olla tehtynä vuoden sisällä ennen tekonivelleikkausta. Ihon on oltava ehjä koko kehon alueelta ennen leikkausta. Ihon rikkoumat ovat tulehdusriski ja bakteerit voivat levitä verenkierron mukana niveleen ja aiheuttaa tekonivelinfektion. Ruokailutottumuksia on hyvä muokata parempaan suuntaan jo hyvissä ajoin ennen leikkausta. Hyvä ravitsemustila edistää leikkauksesta toipumista sekä haavojen parantumista. Huomattava ylipaino voi myös vaikeuttaa leikkauksen teknistä suorittamista. Runsas alkoholin ja muiden päihteiden käyttö täytyy lopettaa 2 kuukautta ennen leikkausta. Alkoholin käyttö lisää sydämen rytmihäiriöitä ja nostaa verenpainetta. Tupakointi ja tupakkavalmisteet täytyy lopettaa heti kun leikkausta suunnitellaan, koska tupakointi lisää muun muassa haavatulehdusriskiä. Terveydentilanteesi tasapainoa arvioidaan ennen leikkausta laboratorionäytteiden avulla. Niiden tulokset ovat voimassa vain 3 kuukautta, joten käy näytteenotossa vasta, kun sitä sinulle suositellaan. Leikkauksen jälkeistä kotona pärjäämistä on hyvä miettiä jo etukäteen. Suosittelemme, että läheinen on kotona kanssasi tai saatavilla ainakin ensimmäisten päivien aikana. Ennakoi ruokahuoltosi. Selvitä, kuka käy kaupassa ja apteekissa sekä miten kotityöt hoituvat leikkauksen jälkeen. Yksin asuminen ei ole este kotiutumiselle, kunhan sinulla on apua saatavilla. Ota mukaan Coxaan kävelyn apuväline. Lainaa tarvittavat apuvälineet kotikuntasi apuvälinelainaamosta hyvissä ajoin ennen leikkausta. Coxassa ei ole apuvälineiden lainauspalvelua. Henkilökohtaiset lääkkeet, kuten insuliinikynät ja silmätipat. Saat muut päivittäin käyttämäsi tablettilääkkeet osastolta. Mikäli yövyt potilashotellissa, tarvitset mukaasi kaikki päivittäin käyttämäsi lääkkeet. Matkapuhelin ja laturi. Henkilökohtaiset hygieniavälineet ja pesuaineet. Helposti puettavat jalkineet sisällä liikkumiseen sekä mukavat vaatteet kotiutumista varten. Pankkikortti lääkkeiden hankkimista varten. Jos käytät, niin verensokerimittari, silmälasit ja kotelo, kuulolaite ja pattereita, Marevan annostus, CPAP-laite. Coxa on savuton sairaala. Tarvittaessa voit ottaa mukaasi nikotiinilaastaria tai purukumia. Jätä korut ja käteinen raha kotiin. Tarkista ihosi kunto. Poista kynsilakka, korut sekä lävistykset. Peseydy huolellisesti. Ole syömättä kello 24 lähtien. Huolehdi vatsan säännöllisestä toiminnasta hyvissä ajoin ennen leikkauspäivää. Ulostuslääkkeiden käyttöä ei suositella leikkausta edeltävänä päivänä. Ilmoita Coxaan mahdollisimman pian, jos ihosi ei ole ehjä tai sairastut. Leikkauspäivän aamuna hyvissä ajoin ennen sairaalaan tuloa
voit juoda 1-2 lasillista vettä ja kupillisen mustaa kahvia tai teetä. Älä käytä maitotuotteita anestesiologisista syistä. Saavu leikkauspäivän aamuna ensimmäisen kerroksen aulaan 2. Ilmoittaudu aulan itsepalveluautomaatilla, Kela- tai ajokortilla. Hoitajamme hakee sinut aulasta. Vaihdat päälle potilasvaatteet ja saat esilääkityksen, jonka jälkeen odotat leikkausosastolle siirtymistä. Tekonivelleikkaus tehdään yleensä selkäydinpuudutuksessa ja leikkaus kestää tavallisimmin 1-2 tuntia. Halutessasi saat nukkua leikkauksen aikana. Leikkauksen jälkeen onnistunut lopputulos varmistetaan röntgenkuvalla, jonka jälkeen siirryt valvomoon. Kun kivut ovat hallinnassa ja vointisi sen sallii, siirryt vuodeosastolle. Osastolle päästyäsi saat oman puhelimen käyttöösi ja voit itse olla yhteydessä läheisiisi. Lisätietoja leikkaukseen valmistautumisesta saat Coxan potilasoppaasta, Coxan verkkosivuilta ja Coxapolku-sovelluksesta, mikäli olet ottanut sen käyttöösi. Voit myös aina olla puhelimitse yhteydessä Coxan asiakaspalveluun 03 311 715.